Chili Ile, terve! Katsotaan pitkästä aikaa 5 pikkuvinkkiä. Tämä mulla on ollut aikaisemmallakin videolla, mutta se on vanha video. Monikaan ei ole välttämättä sitä nähnyt ja sopii itse asiassa tämä video vinkkiin ihan älyttömän hyvin. Elikkä vesiviljelyssä, kun sä ilmakiviä käytät ja esimerkiksi bubblerissa, niin hyvä lisä on takaiskuventtiili. Näyttää siis tältä. Elikkä siinä on 2 päätä, johon se letku tulee. Eli tämä takaiskuventtiili idea on se, että se ilma pääsee kulkeen toiseen suuntaan, mutta ei toiseen suuntaan. Eli jos mä vaikka puhalan tuohon, niin se ilma kulkee, mutta kun mä puhalan toiseen päähän, niin se ei kule se ilma. Siellä on siis semmonen pienen jousen varassa, niin tästä nyt ei tietenkään läpi näin, mutta siellä on semmonen pienen jousen varassa oleva mäntä. Ja sitten se mäntä, kun menee toiseen suuntaan, niin se laittaa tukkoon tuo, ja sitten kun toiseen suuntaan, niin se pääsee kulkee. Elikkä tämän idea on siis se, että tosiaan vesiviljelyssä, kun sulla se ilmapumppu on, kun se ilmapumppu menee kiinni, vaikka ajastettuna menee kiinni, tai sitten jos vaikka sähkökatkos tulee, se menee nopeaa kiinni, niin sinne joskus hyvin hyvin harvoin, en oo kyllä itse asiassa, mulle ei oo käynyt kertaakaan, enkä kellään kaverillakaan kuullut, että ois käynyt, mutta siinä on pienen pieni mahdollisuus, että kun se menee kiinni, niin sinne tulee alipaine ja se imasee alipaineella sitten sitä letkua pitkin vettä sinne ilmapumppuun, ja sehän menee totta kai sähkölaite sitten menee rikki, jos sinne vettä tulee, niin tämä takaiskuventtiili estää sen. Eli tää laitetaan siten, että se mihin päin se ilma kulkee, niin se tietenkin tämä pää tulee sitten siihen ilmapumppuun, ja tämä toinen pää sitten lähtee sinne ilmakiveelle. Niin tämä estää sen, että jos siellä nyt se alipaine tulee ja se nykäisee sitä vettä takaisin, niin se jää tähän. Se ei tämän pitemmälle mene. Toki sitten sama asia ajaa sen, että jos sä vaan nostat ilmapumppua korkeammalle, mitä se veen pinta on, niin se ei sinne myöskään mene. Mutta jos ilmapumppua piet vaikka maassa, niin kuin ne monesti on sitten sillä lattiarajassa, niin tämä takaiskuventtiili on hyvä turva sitten sille sun ilmapumpulle. Jokkainen itseään kunnioittava silipää, niin tykkää tehdä itse. Tee se itse. Tässäkin mä oon isoon bublerin kanteen, niin on itse asentanut verkkoruuku. Se on täällä kiinni näillä nippusitteillä. Ja sitten monesti tarvitaan sitten reikiä tehdä, että saadaan ilmaletkua, pientä vesiletkua, yms saadaan menemään. Niin kätevä apuväline siihen on kolovi. Ja kannattaa käyttää tämmöstä teräväkärkistä kolovia, koska sillä on paljon helpompi operoida. Niin kuin sanoin, mä oon jo valmiiksi asentanut, mutta näytän sitten idean. Eli kun sulla on se teräväkärkinen kolovi, niin ai että näillä on nätti tehdä reikää. Otetaanpa vähän lähemmäs. Nyt meni jo liikaa. Elikkä se kun vaan kolovilla tökkää. Noin, niin. Tulee tosi nätisti. Helppo ja siisti reikä, eikä halakase. Monesti sitten jos noita ite rupiaa porrailemaan, niin pahimoilleen käy niin, että sen halakasee tuo muovi, niin tuolla kolovilla kun tekee, niin ei varppina halakia, ja siihen pystyy sitten laittamaan nipparin kiinni. Ja niin kuin sanoin, niin sama kikka soveltuu sitten, että jos sun pitää ilmaletkua, vesiletkua saa tuosta menemään, niin tuo on erittäin, erittäin kätevä apu. Varsinkin kun vesiviljelyn kanssa pärkkäät, niin monesti sulla pitää
satoja, jopa satoja litroja siirtää vettä, niin se on tympiä sitten ruveta ämpärillä kärrämään, varsinkin jos niin kuin minä, että kasvattelee kotosalla, että ei ole niin kuin mitään kasvihuonetta, minne saa jostakin viettyä vettä ylipäätään. Niin jos pitää satoja litroja vettä siirtää, niin hyvä hyvä vinkki vitonen siihen, että ei tarvi ämpärillä alkaa sitä vettä siirtää, niin pari juttua mitä tarvitset. Ensinnäkin tämmönen venttiili. Ihan siis sulkuventtiili. Sitten tämmönen ja ihan lisäletkua. Se mitä me tehdään, kylppäri, otetaan tämä irti. Ja sitten sulla on se, mikä toisena näytti, niin se menee tähän. Ja sitten laitetaan se letku tuohon noin. Totta kai sitten se letku sulla pitää olla niin pitkä, mitä sulla nyt sattuu matkaa sinne olemaan. Mulla nyt on ihan vain esimerkin vuoksi tämmönen lyhyt letku, mutta hoksautta sen pointin, mitä tässä haetaan. Ja sitten tää venttiili, niin laittakaa valmiiksi se kiinni. Ja sitten se tuonne toiseen päähän. Sitten laitetaan halana päälle. Tää viettää vettä. Sitten tästä kun aukastaan, niin se lähtee se vesi täältä tulemaan. Näin. Ja näin kätevästi ette tarvi ämpäriä. Kun siirrätä 200 litraa vettä, niin ei tarvi jokaisella 10 litrasella ämpärillä ruveta siirtämään 20 kertaa, vaan kaikki kerralla tämmöisellä kätevää. Jossain vaiheessa käy niin, että kun se pullon pinta menee sen verran alas, että ei enää tuota kautta pysty ottamaan sitä, niin sen sijaan, että lähtisit mihinkään kaatelemaan sitä erikseen, niin hyvä vinkki siihen on ottaa ihan ilmaletkua, 4-millinen ilmaletku, sen tökkää tuohon ruiskun päähän, niin jo on helpompi sitten lantaa ottaa. Semmoinen vinkki nyt, että tänne ruiskuun jää sitä lantaa, niin kun oot ottanut, niin imasa se ihan niin loppuun asti, että se ruisku tulee tyhjäksi. Ja sen jälkeen otat sen letkun tuosta pois, niin kuin näette, niin siinä on pikkusen ilmaa. Niin sitten pukkaata tuosta sen ilman pois, niin saatta sitten ihan tismalle oikean määrä sitä lantaa. Täällä mulla on tämmönen normaali säilytysrasia, jonka kanteen leikkasin reikiä. Laittoi ilmastointiteippiä tuohon sen takia, että saadaan tuo ylimääräinen palo estettyä, ettei se mene sinne. Ilmapumppu, letku ja ilmaa sinne. Ja sitten mulla on pikku verkkoruukkuja, jotka menee tuohon. Ja siinäpä on hyvä esikasvatella sitten useampi sili kerralla. Ja siinäpä suhisee. Laitoin vielä tuommoisen ilmaverhoksi sanotaan. Niin laitoin sen, niin saa laajalle alalle noita kuplia sitten kerrasta. Niin siinäpä on kätevä tapa esikasvattaa 12 taimia kerralla. Ja se mikä tässä systeemissä on kätevää, niin sitten kun silik kasvaa isommaksi, niin uusi kansi, uudet reijät, niin pystyt laittamaan ne kätevästi tuonne jatkokasvatukseen.
Kiitos kun katsoit videon. Paina sitten peukkua. Tilaa kanava. Minä olen Chili Ilje ja ei se polta pahasti.